Alussa oli Alma ja hän kesti loppuun saakka. Täällä Pohjantähden alla trilogia alkaa noin vuodesta 1884, jolloin Jussi iski kuokkansa suohon. Pappilan vuosimies oli Almansa kanssa naimisissa. Heistä alkoi 3 sukupolven tarina kolmiosaisessa Täällä Pohjantähden alla romaanissa. Ensimmäinen osa kattaa suunnilleen vuodet 1884–1909, toinen vuodet 1909–1921 ja kolmas vuodet 1921–1951. Alma leipoi oman torpan rukiista ensimmäisen leivän, iloitsi pitkistä hirsistä kohonneesta päärakennuksesta. Siirtyi Jussin ja poikien kanssa vaarinpirttiin, kun luovuttivat torpan Akselille ja Elinalle. Kulki rinnalla vahvassa keskipäivän tunnussa, ihmetteli erinomaisen suoraa lipputankoa, ymmärsi lapsenlapsiaan, eli leskenä 30 vuotta, ei käske Jumala pois. Näki vielä traktorin Koskelan pellolla. Alma kesti yli 90-vuotiaaksi, kun 3 pojasta 2 meni kapinassa, kun 3 pojanpoikaa kaatui talvia jatkosodassa, kun mies kuoli ja vanhin poika Akseli menehtyi ojaan. Kaikki ne on menneet jaloiltansa. Naiset kestivät miehiä kauemmin. Suomi 1880. Tuolloin Suomi oli hyvin erilainen kuin tänään. Suomalaisia oli yhteensä 863 000. Seuraavana vuonna ylitettiin ensimmäisen kerran miljoonan asukkaan raja. Vuoden 1886 tiedon mukaan odotettu elinikä oli miehillä 41 ja naisilla 44 vuotta. Akseli Koskela syntyi Täällä Pohjantähden alla -kirjassa vuonna 1887. Akseli kuoli 60-vuotiaana vuonna 1947, joten hän ylitti elinajan odotteensa vajaalla 20 vuodella. Veljet Aleksis ja August eli Aku syntyivät 1891 ja 1894. Heidät teloitettiin 6 muun kanssa huhtikuussa 1918. Urjala oli 7663 asukkaallaan Hämeenläänin 6. suurin kunta. Tampereen 13 645 asukasta, Tammelan sisälli Forssan 10 280, Ruoveden, Asikkalan ja Hollolan jälkeen. Jussi halusi saada enemmän kokoon. Hänellä oli tarkasti varjeltu suunnitelma ja salaa ostettu hevoskärryn Akseli. Torpasta oli ensin suullinen kontrakti vanhan Ravasti Valveiden kanssa. Tämä kuoli vuonna 1894. Tilalle tuli Helsingistä Lauri Salpakari. Kirjalliseen sopimukseen lisättiin kohtalokas lause, ellei virkatalon etu toisin vaadi. Jussi ja Alma tekivät taksvärkkinsä, kuten silloin oli tapana. Pitäjän ainoa rahalaitos oli vuonna 1864 perustettu Urjalan säästöpankki. Säästöpankissa olivat myös nuukuudestaan tunnetun Koskelan Jussin rahat. Hän pohti torpan lunastamista omakseen. Jos pienen mettäpalan sais lisää, niin sen täytyisi sittenkin alle 10 000 lähteen. Kun minä vielä 2 000 saan kokoon, niin lopun uskaltaa vaikka lainata. Pohjantähdessä mainitaan Kirkonkylässä olleen Järveliinin kaupan. Sillä nimellä ei oikeasti kauppiasta ollut, mutta kylläkin muun muassa Peltonen ja Hietala ja myöhemmin Koivisto. Töyry toimi Pentinkunnan kauppiaana. Kauppa perustettiin vuonna 1906 tapahtuneen Laurilan häädön jälkeen. Honkola Kartano oli perustanut kaupan jo vuonna 1899.
Honkolaan, kuten muualle Urjalan kyliin, tuli myös osuuskauppoja. Pohjantähdessä mainitaan vain Kalle Silanterin suunnitelleen osuuskauppaa. Pentinkulmala aloitti koulu 1895. Honkolan koulu oli aloittanut vuonna 1892. Pentinkulmalle, kuten myös Honkolaan, rakennettiin palokunnan talo kartanon maalle, kun Halme oli tyrmännyt Ellen Salpaakaisen esittämän nuorisoseuran. Työväentalo kohosi vuonna 1908 Kyläpentin vuokraamalle maalle. Honkolan työväenyhdistys Voimantalo oli kartanolta vuokratulla maalla. Tontti oli vuokrattu 16 vuodeksi. Hämeenläänin hallituksen päätöksellä yhdistys velvoitettiin siirtämään talo tontilta vuonna 1925. Jussi sai raivausmitalin, mutta ei suostunut lähtemään sitä vastaanottamaan läänin maanmillisseuran näyttelyyn. Tämä näyttely oli joskus myös Urjalassa. Pappilan kahvitilaisuudessa hän oli arjestaan reväistönä avuttoman ja neuvottoman tuntuen. Naapurit toivat lehtiä Koskelaan, jossa mitallista oli maininta. Koskelaan ei lehtiä tilattu. Vuonna 1904 pappilan menojen katteeksi tarvittiin lisämaata Koskelasta, 1/3 torpan peltoalasta. Tutkijat eivät ole professori Seikko Eskolan mukaan löytäneet yhtään vastaavaa tapahtuneen seurakuntien virkatalojen ja heidän torppareidensa välillä. Linna on taitava rinnastaja. Autonomian murtaja Bobrikov ammutaan ja Koskelasta viedään myöhemmin isänmaaksi kutsuttu pelto. Kirkonkylän puhelinuuskunta veti puhelinlinjat vuonna 1907 Pentinkulmalle. Samoissa tolpissa kulkivat Pappilan, Kartanon ja Halmeen matkat. Halme laittoi pitäjälehteen ilmoituksen. Yhteyden sai nimenhuudolla tai Pentinkulma 2 soittoa. Urjalassa pitäjälehti Urjalan Sanomat aloitti vuonna 1917. Akseli menee naimisiin Elina Kivivuoren kanssa vuonna 1909 ja hänestä tulee isänsä jälkeen torppari. Vilho syntyy vuonna 1913, Eero 1915, Voitto 1918, Kaarna 1923 ja Juhani 1927. Akselista tulee työväenyhdistyksen johtokunnan jäsen vuonna 1900.